Kuha Julli, hyvää huomenta. Tänään ollaan lähdettiin tämmöseen Sikalahteen pilkille. Maakuntakierros, koomikkoa siellä niin pistää jotain piikkejä. Tää on niinku heti tämmönen aamun halikkatesti. Aamu avaus. Ja sit täällä on tää Papasmurfi. Mikä me on sä oot? Me maskotti. Ja mulla on nyt semmonen vitsikertoja taakka ja mä en mennä millään enää keksii niitä uusia vitsejä. Joo. Mä oon tullut vanha. Ei, sulla oli joku uusi vitsi tänään. Tuolla sahalla me numeroitiin vitsit. Nyt tuona ja sit yksi kaveri huusi, että 33. Nyt joku alkoi nauraa niin helvetisti. Tota mä en oo ennen kuullutkaan. Mut mun pitää puhua siitä miehen käsityksestä. Nuorempani niin mulkku vie miestä. Sitten kun ollaan vähän vanhempi, niin mies vie mulkkuu. Ja sitten kun ollaan oikein vanhoja, niin ei tapahdu enää mitään. Mutta sitten tässä on se kehityksen alku. 2G, 3G, 4G, 5G. Eikö päinvastoin? 2G, 3G, 4G, 5G, 6G. Siinä on se miehen kehitys. Sitten tästä kun menee alaspäin, niin se loppuu vallaan. Se oli selvä. Tällä kertaa tämmönen, ei se ollut vitsi, mutta miehen kehitys. Joo. Se oli faktaa. Se oli faktaa. Kai sekään huono ollut. Mitä toi, viimeksi sä jäit vähän ilman ahven, tänään et varmaan jää. Mä sain yhden. Niin sä oot yhden. Viimeksi mä sain yhden, tänään mä saan 50. Selvä. Mennään kokeilemaan. Joo. Mikko siellä on painaa menemään, kato. Ei se, ei tommoset kultamorri. Ei se mua odottaa. Tuleeko se morjuu vai tasapainoa paremmin? Morjuu. Morjuu varmaan, millä vaan. Joo. No niin. Kyllä toiset vetää pystyneet tasapainolla. Joo. Selvä. Nyt hei. Ei mitään sireitä. Ei me mitään jäällä päästy, kun täältä löytyy meidän toinen maskotti. Aina löytyy joka paikassa. Niin. Täällähän tuli tuttuin aamoi. Ei tee tämän pitänyt tänään tulla. Ei jäi pitänyt. Me ollaan tänään Sikaviikissä pilkillä ja katsotaan, löytyykö mitään. Sulla on hei ihan kiva näköiset sisustus täällä. Kiitos. Pitääkö emäntä puhtaan vai? Juu, varmaan. Missä kelkat on? Ah, on siellä. Perä. Joo. Katsotaan. Ah, täällä on polttopuita. Mitä kaikkea. Tumput, et voi tumputtaa. Sit sulla on joku telkäpönttö täällä. Joo. Ja sitten täällä on tää poikaystävä. Morjes! Onks sul mitään toi tulpaton mopo juttu tähän aamuun? No ei oo. Arvotus vois olla semmonen, että tuo... Jääksää, kun tuo blondi sai syntymäpäivälahjaksi zebra, niin minkä se on tosin nimeksi? No? Täpelä. Joo, semmonen. Semmonen. Kyllä taas jutut 15 tänä aamusti. Tiedätkö mistä te olette aina tietää ihmiset, kun ne puhuu tällä tavalla, että niillä on niin paljon rahaa, että ne on tarvitse laskea se kattoo. Se on aivan niinku... Jääkö mun joku juttu kuulamati? Ei. Ei, kato, ei, se oli tällaisia ei rahamiesten puhe. Eli niinku Jussi on rahamies. Joo. Ja mä olen mahamies ja Mikko on kuhamies ja Leiska on joku. Joo, toi, mitä vielä? Vielä lähdetään. Kireitä kiimoja. Sireitä kiimoja. Selvä. Alrighty. Aika samannäköistä kairaa on joka kaveri tänäpä. Joo. Just ehditte näkemään, nyt pääsi yli kiloahven. Hoho. Tehdään se sillä lailla, kun meillä on vähän kalasyönti nihkeet. On kyllä näkynyt, mulla äsken pääsi yli kilonen. Vei kaikki mennessäs, niin tää on ihan tulossa oleva uutuus. Jalponen Extreme kapanossi. En tiedä mitä mä hypätään. Papasmurfi saa ensimmäiseen maistaa. Katsotaan, saadaanko se tosta auki. Ota sieltä pötkö, se pitäisi olla vähän semmoista tulisempaa. Ole. Katsotaan mitä sä sanot. Saa ihan rehellisen mielipiteen sanoa, jos on liian tullista, ettei pysty syömään. Ei, jos liian tullista, on ihan hyvää. Mäkin otan tosta. Ei tää liian tullista. Eikö? Ei. Mut minkä makuus se on? Ihan hyvä. Syö ennen kuin selkääs ottaa. Mulla oli joskus ensimmäinen tyttöystävä isä, niin se sanoi aina, että hyvä ei ole mikään maku.
Kysyin, miltä maistuu, niin se kun sanottiin hyvältä, niin sanoin, että ei hyvä on maku. Täytyy kuvailla vähän. Kyllä tässä on hiukan semmoista tulisuutta. Ota vielä toisen. Ota. Siellä on täytetty, niin siellä on semmoista jalopeenoa. Niin kuin kuvassakin. Ei se ihan noin tulista kuin mitä tuossa, että ei ihan liekittely. Mitä enemmän niitä syö, niin kyllä se siitä alkaa kuule lähteä. No mitä? Asteikolla 1-5? No 4. 4. Se on aika hyvä. Katsotaan mitä toi koomikko sanoo. Eli tuleva uutuus. Varmaan kun tää video julkaistaan, niin on aika liki, ettei tuu verkkokauppua. Snäkitti Kapanos on Extreme jalopeno, tämä versio. Mikko just söi eväite, katsotaan mitä se sanoo. Sinä pääset nyt kans maailman ensi iltaan. Mä kun söin tuossa jo alle, kato niin... Niin sä söit jotain halpismakkaraa, mutta nyt saat jotain tämmöstä kunnollista. Mä otan toisen kans vielä, kun on kauhean nälkä. Onko ne onko jotain tulisia vai? No ei ne nyt... Jalopeeno. Siinä on jalopeeno no. Täyte, se on tommonen pötkylä. Aika muuten... No tommonen siellä on sisään. Aika maukas. Mun mielestä se on maukas. Sanotaan, että nämä muutamat kerran mä maistan, niin sanon, että ne on niin parasta kapanossia, mitä tähän mennessä on, mutta sitten täytyy tykätä vähän mausteesta. Mä otan toisenkin, kun... Ota. Erittäin hyviä. Sitten taas tämä vakio 1-5. Okei, tämä on aivan selvä vitonen. Jos mä nyt annoin eileenkin vitosen, niin perkele, tämä on vielä kutonen sitten jo. Joo, mun mielestä tämä on kyllä aika onnistunut tuote. Oh, tämä on hyvä. Joo, tommosia on tulos. Ja ettei me pelkäs kapanossa syömyksen, Mikolla tuli vähän jotain ahventakin tuolla pussi. Ei saa näyttää. Ei saa näyttää, näytetään sitten kun on isompi. Mut tää tuli nyt selväksi, tää oli hyvä. Tosi hyviä. Joku alkaa vielä näkee vaivaa, kun ei näis. Tehdään kalastusvideo, joka on yhtään kalaa. Mut toi, no siinä on, nyt olette nähnyt yhden kalaa. Kävikö? Kävi. Kattokaas. Papasmorfi sai tommoseen. Sanotaan nyt 275 grammaa. Tollain niinku. Suurin piirtein. Se on niinku me. Nostas vähän päätä sulle, niin nähdään. Joo, tommonen niinku meidän viiksemittainen. Se on. Tää kaveri, joku on kova vetää viikseen. No ei. Ei suaka muuten olis. Niin. Vai veri, kun mä viikseen ohittaa. Niin. Näytäs nyt ottipeli. Nosta sä nyt sieltä niin vähäksi aikaa. Näytetään, kun me ei koskaan valiteta, että ei näytet koskaan ottipelejäkään, niin nyt näytetään. Sulla on vähän sykkyrää siellä, Siimu. Eikö siinä jäi katkaisu? Tommonen karvaperse tasuri, juu täytyy solmut tehdä uusi. Semmonen. Mä lähden tuo Mikko perään, kun se painaa tuo 300. And action. Mitä sulla täällä kulma kauheet nousui koko ajan? No jatkuvasti jo. Tullaan sinne oikein kattoo. Eikä tää häiritte sua. Ei. Siin se nousee. Mä luulin, että toi joku 7 kiloa ahven. Tulee. Olis pääs puoleekin. Katosit. Ei jää hylkää. Nyrkki tuli leukaa, kun mä nostin. Ei se haittaa. Ja niin, kun saat saakeli. Saat näitä oikeistomiehiä. Joo. Siellä en mä ne vitti naamaa, kun siellä on kalojen jälve kuin paljon. Ne on täällä Jussillakin. Tullu kuule. Jää on paljon, mutta täällä on käyty koko pakki läpitte. Tommosti ja... Mikä helvetti toi on? Se on satula. Satula. Mä katson ensin, että se on banaani, mutta ei se ollutkaan. Tasuri ja ihan perus morriloista. Joo. Mikol alkaa tuolla vähän niinku pinna katkeamaan. Se on tuossa kiraillu pari tuntia. Kattokaas, kun Kuhajulli löysi oikein kaivo. Siinä on semmosia ehkä vähän vajaa 2 kiloa ahvenia aika paljon. On siinä just ehkä 300 päästään. Sitten tässä kävisi... Joo, nyt kannattaa pistää naama piiloon, jos ei halua kuvata. Ja toi... Äsken oli 1, en oo enää. Jussi tuli viimeisen, mutta se onkin vähän hidas. Kaikki puoli. Mä kuulin, että tää sihahti joku. Joo, täällä on
oli Pirkka ainoa, mikä mä sain. Mä pystyn käden eteen, kun ei saa katsoa alkoholimainostoa. Ja kotimainen. Joo. Ja kotimainen. Joo, sä oot tämmönen yksi, sä tykkää kotimaisesta enemmän. Joo. Niin, se on ehkä jäätynyt. Jaha, tän tultiin tän meikäläisen kaivolla nyppi. Onko sulla oikein eläviä suurpiaisia? On. Sä huijaat. Ei mikä huijaa. No kyllä toi on ihan selkeät huijaa. Sulla on siellä kalaa heijalla. Mä en tiedä. Miksi sä pilki? Mä täytyy syö. Siellä kuule. Affenaa. Niin pieniä nää turvit. Niin, ne on tommosia vähän, että ne hajoo käsi. Sai Jussikin tossa tommosia kolme. Hunttise. Täällä huudettiin, että tuus kuhajulle nyt äkkiä tän, kun täällä esitellään saalihi. Niin, tää on nyt semmonen. Pienemmät pääset sinne pois. Tonhan siinä ihan ahvenenkin koko siihen. Hei. Kyllä rauma. Kyllä rauma. On se. Niin. Muuta hyvä, mutta ollaan Vaasas. Joo, pikku paikka tää Forssa. Tällä ei tiistai aamuti. Otetaanko sun aamaskin siinä kuvaa? Ootte vielä uudestaan, näytät sen isoimman siihen. Noniin, kumpi on nätimpi? No kyllä tää on melkein, kun katsoo tätä karvalakkia ja vertaakaan pyrstöä, niin melkein tuo pyrstö vielä vei. Niin. Mistä sä tommosia oot saanut? Hei, ei ollut tulles. Niin. Tässä oli vaan, tiiäksä, mutta pienemmät mä päästin jo pois. Mie sä pilkit tänä päivänä? Tää on pilkitty, juu. Mut millä sä pilkeit? Kultaisen satulan. Noni. Morri. Ei huono. Ei huono. Kyllä siitä saa savu tai paistiahvenen. Saa. Ja illalla voi saada jotain muutakin. Voi. Vaikkei muu kuin hiukan klipasta. Niin. Noni. Ei huono. Ei huono. Millais... Tää oli tämmönen raumakeitsi. Kyllä. Millai toi, millai sun pussit? Onks ne ihan täynnä? Joo, ne on ollut kesästä. Siellä sitä on. Kuole muovikassille. No tommonen lasketaan melkein kuin muovikassilliseksi, vaikkei semmonen äärismyötä. Joo. Sit kun lähdetään kuhaa kalastaa, niin sit samanlaiset saaliit. Aivan varmasti. Kyllä. Nyt se alkaa pian syömään. Olettava. Jaaha, nyt on pakko mennä pilkille. Nyt on kala syönnillä, kun me äijäkin osaan. Siellä sitä kalaa parveilee ihan tarpeeksi. On vähän haastavia, mutta on kyllä ihan hauskaa. Hauskaa touhua. Nyt on kyllä semmonen parvi alle, että varmaan tosta nyt pakko on joku. Joku nasauttaa kiinni. Siinä vetää ylös ja alas. Nyt on yksi ihan kohdalla. Ota. Se on ollut vähän päiväsana, että ne menee. Me tossakin oli kyllä aika komiaa pötköä. Ollut näkynyt kyllä aika isojakin kaijus välillä. Tänään pilkittiin ahventa. Porukka oli vaihtelevasti. Täällä oli kaikennäköistä Jussia ja Mikkoa ja Papasmorfia. Ja ahvent tuli. En ottanut itse yhtään. Heitteli tossa jätkillä, mitä heitin lopulta avantoa, mutta ehkä 10 kiloa. About. Per äijä. Jussilla on pussit kerrankin ihan täynnä, yleensä tyhjenteläinen. Joo, tänään oltiin tosiaan Vaasas vai Espoossa vai Inkoos, missä oltiin. Joku ehdotti, että oltiin Raumallakin, mutta sen olisi jo jotakin. Sovitaan, että oltiin Luvialla. Joo, ottakaa kanavaa seurantaa. Menkää ehdottomasti noin. Pari viikon päästä varmaan sitä uut kapanossia on saatavilla verkkokaupasta. Facebook, Insta ja tää YouTube seurantaa. Seuraavaa kertaa. Seuraavaksi ehkä mahdollisesti kuhaa. Jussi tuossa kyselikin, että mitä ensi viikolla. Joko mennään. Ehkä mennään. Hei Sonny.